kai pyysin äidiltäi. My little pony -figureista äiti sanoi näin. Ne suunnattu on tytöille ja miehen susta teen. Vaan äiti saikin brownin aikuiseksi kasvaneen. Figuurini suukon saavat, piirrossarjaa katsotaan. Sosiaalisia live-kontakteja kammotaan. Olemukseni ei haittaa, se vaikka naiset karkottaa. My little pony mulla on, siis poikuus jääköön vaan. Ei vaivaa läskiys, autismi, ei työttömyys tai muu. Kun ruutuun tulee Pinkie Pie, niin hymyyn kääntyy suu. Ja vaatteillani faniudestain, kun teen numeron, niin julkisilla paikoilla mun rauha taattu on. Figuurini suukon saavat, piirrossarjaa katsotaan. Sosiaalisia live-kontakteja kammotaan. Olemukseni ei haittaa, se vaikka naiset karkottaa. NLPFIM kun on, niin poikuus jäädä saa. Iso ukki jenkkeihin läks kultaa kuolemaan. Ja ukki sankarina rintamalle kuolemaan. Isä raatoi luoden hyvinvointivaltion. Vaan suvun uljain geneettinen päätepiste on. Figuurini suukon saavat, piirrossarjaa katsotaan. Sosiaalisia live-kontakteja.